No niin. Hyvää maanantaita sitten ja se olisi sitten niin sitä kaikille siitä koululaisille nauttikaa nyt niin että sukat pyörii jalassa siitä teidän syyslomasta. Nyt nauttikaa niin että sukat pyörii jalassa. Nyt voidaan kysyä, että mitä meinaat syyslomalla duunata? Oletko jo syyslomasi tehnyt, että nyt meinaat nukkua pitkään vai pelailla pitkään, vai mitä meinaat syyslomalla duunata? Meitsillä ei syyslomaa ole ollut moneen hetkeen, ei työttömillä ole lomia. Ne lomailee aina vaan. Joo, mä laittelen tästä kahvit tulemaan. Tää tulee niin nopeasti ja niin äänettömästi nämä kahvit tällä mokkamasterilla, että olen niin tyytyväinen, niin tyytyväinen. Noin, kun tosta pistää virran päälle tuolta, niin virta päälle, niin se kohta pörähtää kahvit, jotka ei edes huomaakaan, kun on kahvit tulleet. Näin, se ei edes pidä minkäänlaista hirveästi meteliä tossa. Aluksi mä en lähtee poriseen, mutta ei sitä kauaa edes kuulla, kun sä pörähtää tulemaan. Ja tossa kattelin kätevän Yle Areenasta, kattelin TVn kautta kätevä emännän juhla. Juhlat kattelin sen 23 minuuttia 23 sekuntia. Joo, mä testaan tässä näitä vanhoja jouluna saatuja näitä systeemejä. Nää laittais päälle. Ja tällaista, kuunnelkaa nyt. Että ei taustalla paljon mitään kahvinpörinää kuulu. Mä tossa jo eilenkin pelasin tätä peliä. Tää on loistava. Tää on loistava. Nyt on pime. Nyt on yöaika. Good night, good luck. Eli nyt tarvitaan sitä good luck. Eli toivoa on yö. Ja sitten ei voi turvapaikka talossa. Ei voi mennä nukkumaan ees. Sitten mulla ei ole paljon aseita, kun joku sakotin vesiputki. Tämmönen pieni vesiputki. Joku putki mulla on, millä mä voin mättää zombeja. Mut sit tulee semmosia zombeja, joita ei kunnolla pysty mättää. Mä pystyn UV-valolla, kun niillä on palannut iho, niin UV-valoa painottaa, niin sit se vähän kärsii se. Ja lähtee karkuun, niin mä joudun niitä hiipiin pimeässä kaupungissa menemään katoissa ja taloissa. Ja kattoon taskurampulle, että missä niitä tulee. Ja tolleen sit tulee zombeja ja kaikkia tällaisia, niin joudun sitten hiipiin siellä katoilta hyppiin menevään piiloon, niin on aika vaikee, kun heti kun ne näkee, huomaa missä ne liikkuu, sitten tulee silmäkohta, että ne huomaa, punaiseksi menee silmä, sitten kauhean älämönö, sitten tulee niin pirusti päälle. Eikä sellaisella ruosteisella rautaputkella, jollakin vesirautaputkella hakkaa niitä, ei niitä hakata millään, kun ne päälle tulee. Ei oo aseita, ei oo voimaa, ei pysty asettaa, ei pysty korjaamaan, kun ei oo mitään mitä korjata, ja on se kyllä jännä, on se. Ja sitten zombit liikkuu, jos annetat valoa tälleen, taskulampulla valoa, niin ne menee sinne, missä valo on. Niin, mutta se on silti vaikea kohta. Sitten tulee tarpeeksi rahaa ostaa pesäpallomailaa, että pitää olla leveli 5, ja toi on vaikea kohta, nyt on pidon vaikea kohta. Joo, kai sitä pitäisi alkaa vähäksi aikaa vielä pelailemaan tässä kohta ennen kuin katsotaan sitten, minkälainen ilma siellä on tulossa. Näyttää, että ainakin toi arska paistaisi siihen malliin, että lähtee. Noni, nyt! Mä tässä höpättelin ja kattokaa nyt, kun mä höpättelin tässä, niin kahvi on pärähtänyt. Siinä se pärähti se kahvi. Kahvi tuli. Kuulitteko sitä mitään, kun me höpöteltiin tossa ja puhuttiin pelistäni, tai puhuin pelistäni. Varmaan ette taustalla kuullut, kuin kahvi sujahti pannuun niin, että lähtee, ja se oli kuin silentia. Se tuli niin hiljaisesti ja kissamaisesti, ettei sitä edes kuullutkaan, kun kahvi pörähti tuohon pannuun oikein hyvin. Se tuli sieltä sillä hienosti. Hienosti tuli pannuun toi kahvi, että huh. Noin, siitä ei kun kahvia sitten.
Noin. Siitä vain kunnolla sumpit naamariin ja kohta varmaan sitten, jos pelailis tossa vielä kohta koittais mennä sen kohdan sinne turvataan, toiseen turvataloon sitten ja tämmöstä, niin kai sitä sitten yrittäis vielä lähteä sitten myöhemmin heittämään pienen pyöräilylenkin tänään, kun on vielä tää vapaapäivä tai maanantai, mutta tiistaina mä aamu, mulla on aamuviikko sitten toi tiistai, keskiviikko, torstai, aamuviikko ja mä en ole varma, että mä kävin tuossa eilen kattoo Foxilta, että 21.55 tulisi ainakin kaksi Walking Dead. Tänään tulisi kaksi Walking Dead-jaksoa, että nytkö se sitten jatkuu, kun ei siinä saatu selvä, että nyt se pitäisi sitten jatkua Walking Dead. Jompeja taas. Hienoa sitten. Kyllä toi on toi... On niin hyvä zombipeli, kyllä mä tykkään. Sitten kun mä olin siinä alhaalla, semmosen korkeen päällä, missä on pehmustetta. Ja sen toisella, sen edessä, ei kun sen sivulla, oli seinään pistetty noi piikit. Ja sitten zombit tulee siihen, mä lyön siitä päähän zombia, niin sit se osuu sen niihin piikkeihin. Ja ne jää siihen, sitten mä pöllin rahat niiltä, tai onko niillä tupakoita tai rahoja. Ja tuommoista, ja sitten kaverin kanssa lauantaina, kun sitä zombijuttua pelattiin, niin se kattoi ikkunaan. Siellä oli kaksi tyyppiä siellä talossa, ja ovesta ikkunasta katto, ja se oli mies ja nainen. Ja mies kattelee seinään, saa tietenkään, eikä kiinnosta yhtään. Sitten nainen kattoo sieltä niin tuiman näköisesti, niin ruvettiin nauraa, että nainen kattoo tuimasta täällä tänne kyynään. Katto niin tuimasti siinä, että mitä sä tänne kattelet? Lähti kattoo ja hyvättei se lähti jo tulee sinne ikkunaa kohti. Mies nyt hemmettiin sitä äijää seisoo, vaikka sitä edes kiinnostaa, että kuka siellä kattelee. Näin. Ja mun on ollut niin pää, niin nenä niin tukossa, päätä on vähän jomottanut ja tämmöstä. Ei ole kaljainen olo, mutta päätä vaan särkee. Nukkunut ihan hyvin, en ole nukkunut tuossa sohvassa. Tai en ole sohvalla nyt nukkunut, että pää olisi ottanut siihen niin kuin käsinojaan nyt, että olisi niskasta, että se ei tule, jomotus ei tule niskasta nyt. Mä oon nukkunut ihan tuossa kunnon sängyssä, mutta silti johtuuko se jostakin, mistä se johtuu, että päätä särkee. Vähän jomottaa päätä pikkusen. Että olisi olutta juonut, on vähän semmoinen olo, että muutama oluen kun on juonut, niin sanotaan, että olisit noin ehkä 4 olutta, 5 olutta olisi juonut, niin tulee semmoinen pieni päänsärky. Mutta nyt en ole jo olutta juonut yli moneen kuukauteen. Kunnolla mä viimeksi menin olutta silloin heinäkuun 28. päivä. Silloin mä menin olutta siihen malliin, että napa vetää. Sen jälkeen ja mutta sitä aikaisemmin, kun mä join sen olutta silloin kunnolla. Niin, silloin kun mä menin sitä olutta kunnolla, niin siitä sen jälkeen mä olen juonut ainoastaan 4 olutta. 4 olutta vaan. Enkä sen jälkeen ole juonut olutta yhtään. Mikähän sen oluen maku on? Mä en tiedä, voisikohan hyvääkin olutta. Vai pitäisikö se olut, nyt kun ei ole olutta juonut pitkään aikaa, niin pitäisikö se kokonaista jättää se olut pois? Vai nyt kun sitten, vai sitten koska pitäisi ottaa kunnolla uutena vuotena, kun vedetään olutta niin paljon, että napa vetää vai koska. No, ei mulla sitten oluista sen enempää ja tämmöstä. Mä itse varmaan heittää tänäänkin jonkun tosi heitän. Lähden kans tänään pyöräileen, mutta koska tässä nyt valmistaudutaan tähän maanantaipäivään ja tämmöiseen ja yritetään saada tää pieni päänsärky alta pois, ipumaks 400, se vetäisi jo naamari, että saatais päänsärky helvettiin tästä. Ja... Tämmöshän se voi johtua tästä, kun ei oo siivottu. Pöly on niin perkeleesti. Ei mun sen kummempaa, että mä alan pelaineen tai menen tuohon koneelle ja laitan teille tänne ja katson sitten, koska lähdetään pyöräileen näihin kuvien tunnelmiin. Hyvää maanantaita kaikille, kellä on perättä maanantai, ja kaikille niillä, kellä on syyslomaviikko. Nauttikaa niin pirusti, että sukat pyörii jalassa.
näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.